මේ සිගරට් ගහනවා හොස්ටේ. හොස්ටේ එක ගන්න. Shanti, nove fanasti, kame käsi paina lanssi kääni sudu malkaati, apegini ja visutra, toppi ja kilti bota suluen pähädua, hudeke prourti, kama vadeina junit vähällä viljandalla viirellä, maara jaada nopeni ave mamane geme tusteja, foni fo smoki oda lain vela berillä, Jane aina Jane panalla name bulot kannalla, api jakunta kukku peue kokku pennalla, volada kanti tämme vatto paina vatte mallilla, kirja puppala, topida langa ja vanava malkaanti burja vennalla, kollo maalu mannaat bomba jakada morotu kaapaale, peena durin damia tolaa godak charita aakaase, mehet daala vahala aave nää tualla paaranne, naasumbe gääni nämillä gooskääli mata tunne, tuupakee välma vätila mäkä vali avataare vähillä, mokkata mamane ädäpu konaa sellamme bara vaage bändala, tanie häkin mamat välue ilumanaada vaade dekla, perävärätit ganan balala duusana mardanen vähällä, anee chuuti humba naadan, mage nadubota katta paadan, parana tätiä rotkale mama alu rotia tettää, meevaa pidä hunta paadan, samaa javadaadan, navattapa mala koolam guru tuma mama mala jaala. Kiliganne, läukinnen, biliganne, nälvenne, suustien, mama shanti näädän kentien, kiliganne, läukinnen, biliganne, nälvihien, mama shanti näädän Border kollo ekka bhäla shantieng Idi däke filla duang enava brantieng Vaike namaya ganin devani laatjueng Smoky mataka nädde rasa maajue Ado sivida malta bang pannanne Onko hedda bang apiva allanne Vätä garna safetya ekai maaru venne Kettu kadagenna misinne maaru venne Vama sävenne eka Ih mamu huttu. Jane pannan kärkenne dehivalla välle mullu annan pannatta mulle punchi borelle kirlopanne basso tenna gedera amuen kohegiat navotinne dahatere kannuen räätä pilli vage tauneka mätte kärkenne gasseiko kadavara gillene emberenne charta pähädilli vasi valane älä venne mantradanna koltika jaltar vallin källä venne Hadi target down. Visi hatarei hatei huddeke kollo atal passe do bang metere deval patte mara bishene Target down. Ekai hamadama charter kanne Habai kode gahala na border Udah nice one. Nälvenne Suustien Mama shanti näädän kentien Matha put down. Fuck up. Shanti näädän kentien